jättäkää Lari rauhaan. Se syyttää meitä ihan turhaan. Mä haluan keskustella hänen kanssaan. Kahden kesken. Mitä sä täällä oikein teet? Kuinka kauan sä oot asunut täällä? Entä se sun täti? Mä keksin sen kaiken. Täällä mä ollut koko ajan. No ei sun nyt olisi tarvinnut kadulle muuttaa. Ei ollut mitään muutakaan paikkaa. No miksi sä pyytänyt apua keltään? No ei kovinkaan helppoa myöntää olevasti tämmöisessä kunnossa. No et sä nyt voi tännekään jäädä. No kerro vaan, jos on parempi idikseen. Mulle ei tule mitään mieleen. Voi ei. Mä luulin, että sä olit... Mikä sulla on? Ismo. Kerro mulle. Kaikki on mennyt. Rakkaimmat ihmiset on pettänyt minut. Hei, Sebu! Oota! No, mitäs velipoika? Onko makkarissa ollut lämmintä? Ei vissiin sitten. Mä väsäsin sille brunssin ja sit vapaata lastenhoidosta ja... Ja isä Pella ei innostunut. Innostu se? Ei kylläkään minusta. Mä oon soppailusta. Kai sä teet sille selväksi, että mitä sulla on mielessä. Ei sille ole ennenkään tarvinnut rautalangasta näitä asioita vääntää. Sä on jumalalta repinyt vaatteet pois saman tien, kun sitä on erehtynyt vähänkään kattoa sillä silmällä. En ois uskonut, että teidän juttu olisi kaatumassa seksiä. Onko tässä nyt joku juttu kaatumassa? Ei tietenkään ole. Tää nyt on vaan joku ohimenevä vaihe, kun Oliver on pieni. Onko se jotain muita vinkkejä? No en ala tehdä seksiterapeutiksi. Eiköhän se rakkauden käkikello vielä teillekin siellä sano, että ku kuu. Onko mä mennyt hermo tästä? Onneksi on mennyt sen verran siististi, että hermopäät voidaan yhdistää leikkauksella. Ja Joonatan tulee sillä kuntoon? Jos se leikataan mahdollisimman pian. Paranemisprosentti näissä on ihan hyvä. No, ei mitään. Poika veitsen alle ja nopeasti. Mä lähden tekemään valmisteluja. Hei, onks mun mitenkään paremmat mahdollisuudet voittaa sitä oikeusjuttua, jos mulla on tällainen vaurio kädessä? No, tyypillisesti vakavat vammat, niin kuin tämmöinen hermovaurio, niin saattaa nostaa korvausten määrää. Varsinkin, jos se vamma jää pysyväksi, mutta tietenkin toivotaan, että niin ei käy. Pieni hetki. Sehän on ihan hyvä homma. Mä palkkaan tämän parhaat lakimiehet laittamaan sen jätkän edesvastuuseen. Kundi katuu vielä, että edes hipassuu. Kuinka kauan sä oot täällä maannut? Mä en oo pitänyt kirjaa. Yhtäkkiä vaan voimat loppu. Enkä mä jaksanut enää nousta. Mä kuulin sun ex-vaimosta, Liisasta. Ei yhtään ihme, että sä oot niin järkyttynyt. Mun elämältä putos pohja pois. Vaimo ja oma poika on valehdellut mulle vuosia. Mä tiedän, miltä susta tuntuu. Mun ensimmäinen aviomies, Igor, lavasti oman kuolemansa. Kyllä mä sen muistan. Sullekin on valehdeltu vuosikausia. Mutta Igor, se yritti sentään suojella teidän poikia mafialta. Kun Liisa taas katosi ihan omaa itsekyyttään. Ja siitä tuli Kristiina Pohjanen. Se jätti meidät taakse, niin kuin eilisen roskat. Kertooko se syytä siihen katoamiseensa? Ei tuommoista päätöstä tehdä ihan
kevein perustein. Tämä kaikki oli mun omaa syytä. Mä olin huono aviomies. Et sä voi itse siitä syyttää. Mitäs jos sä nousisit ylös ja kertoisit mulle kaiken? En mä jaksa. Mä autan sua. Miksi? Pilaisin sun kielä. Mä oon sun ystävä. Eikä ystävää jätetä. Kiitos, Helena. Mistä sä oot viime aikoina hankkinut ruokas? Vähän sieltä sun täältä. Eihän tää nyt voi jatkua näin. Sun isälles on ilmoitettava. No ei todellakaan. Milloin sä oot viimeksi ollut yhteydessä siihen? Liian vähän aikaa sitten. Mä en sen kannan missään väleissä. Lari, hei, mä ymmärrän sun ärtymyksessä. Mut mitä jos sä yrittäisit vielä kerran? Sä oot kuitenkin alaikäinen, ei sun kuulu huolehtii ite itestä. Saati olla... Mä pärjään ihan hyvin. No ei paljon siltä näytä. Jos sä et soita Ilkalle, niin mä soitan. Sut on saatava pois kadulta ennen kuin sulle käy huonosti. Kiitti safkasta. Muuta apua mä kaipaakaan. Hei, älä nyt mee. Tuohan sit ajoissa kotiin. Mä yritän. Mun pitää nyt lähteä töihin. Nähdään sitten illalla. Onko aivan pakko rietostella asiakkaiden edessä? Hoitaa sitten toistenne läppimissä vaikka kotona. Ootko kateellinen? Teidän nuolemisesta? En todellakaan. No mitä mä nyt oon kuullut, niin sulla ei vastaavaa ole tapahtunut ihan kauheasti. Mitä sä nyt oikein tarkoitat? Ei, kunhan heitin vaan. Anna tulla nyt vaan, kun aloitit piipittämään. No että peitto ei makkarissa paljon heilu teillä. Toi ei oo totta. Eikä se sitä paitsi kuulu sulle tippaakaan. Oho, osuuko arkaan paikka. Moikka. Siitä ei oo kauan, kun oltiin täällä viimeksi sun takia. Onneksi meillä on hyvä leikuri. Olen tehnyt näitä leikkauksia monta kertaa. Muista he soittaa sit niille asianajille. Joo, muistan. Ihan varmasti. Keskity sä vaan tuohon leikkaukseen ja paranemiseen. Joo. Tää voi olla pikku juttu. Vai joskus niitä ammuttukin. Teetään mikään läpihuutojuttu on, vaikka suoritetaankin paikallispuudutuksessa. Sanoit, että mun käsi paranee. No se on tietysti tavoite, mutta ainahan voi olla, että kaikki toiminnot ei palaudu normaalisti. Okei, no minkä takia sä kerrot sä mulle nytte vastaan? Riskien minimoimiseksi meidän pitää aloittaa mahdollisimman nopeasti. Se menee varmaan tosi hyvin. Elikkä nyt pidät ihan paikallaan kättä. Kohta nipistää vähän. En mä oikein tiedä, mitä mä tekisin sen kanssa. Mä oon niin huolissani siitä pojasta. Eihän sitä voi kadullekaan jättää. Se on tosiaan vaan pahempi ongelma. Se on nyt jo aiheutunut riitoihin muiden asunnottomien kanssa. Noniin, sun pitää ilmoittaa sossulle. No ei se auta. Lori vaan karkaisi viranomaisilta. Mitäs sä soittaisit sä faijalle? Mä oon Lari kielessä. Ne on oikeesti nyt jo tosi huonoissa väleissä. Se ihan varmaan mielellään kuulisi pojastaan. Se on varmasti huolissaan. No ehkä sä oot oikeassa. En mä varmaan voi ainakaan pahentaa tilannetta. No Katariina Mäkelä tässä, hei, mä soitan. No Katariina Mäkelä tässä, hei, mä soitan Larin puolesta. Hei, hei, kuuntele edes mua. Larille ei ole oikeesti mikään. Ilkka ei halua edes kuulla mitään tästä pikkuhomosta.
hakee vuoden faija. Lari on ihan oikeassa. Sillä ei ole ketään. Tällaisia asioita ei pimitetä omalta isältä. Eikö sun kannattaisi selvittää ne asiat? Ainakin Kallen kanssa. Ismo, mitä meille jää, jos perhe viedään? Tommosia asioita ei voi antaa anteeksi, vaikka kuinka virtais oma veri suonissa. Sä annat perhees noin vaan hankata. Se on hajonnut jo. Ja tässä mä nyt oon, sun vaivanas. Mä en oo menossa mihinkään. Mutta etkä sä halua Liisaa ja Kallea noin vaan unohtaa. Mä oon unohtanut jo. Jahas, mammanpoika saapuu. Mitä? Sitä, että sä oot mennyt valittamaan Sergelle seksin puutetta. Kas kun et mennyt äidille sitkemään. No. Kyllä se Sergei sen tajus kuule ihan ilman mitään sanomattakin. Olisit valehdellut! Oli sillä kieltämättä ihan pointtia. Kyllä mua ainakin ärsyttää sitten, että me sängyssä tehdään yhtään mitään muuta kuin nukutaan. Luuletsä, että mua ei häiritse? Herra on jurottanut viikko tolkulla huonoa isyyttä ja sitä ennen sulla oli reikä keuhkossa. Mä en ajatellut, että sulla on seksi mielessä. No ei oo ehkä ollutkaan, mutta aamulla oli. No mistäs mun olisi sitten pitänyt arvata? No vaikka siitä brunssista. Mut ei, rouva vetää kroisantit naama ja lähtee vähän ostoksille. No olisit sanonut jotain, mä en oo mikään ajatusten lukija. Pitääks täällä alasti kulkea, että sä jotain tajuat? No ei se varmaan haittaiskaan. Vai niin? Näin. Kelpaako? Kuka siellä nyt taas on kiusaamassa? Heippa. Terve. Toivottavasti sulla on yhtä nälkä kuin mulla. No eihän sun nyt mun takia olisi tarvinnut ruokaa mennä ostamaan. Toipuminen lähtee siitä, että saa vatsansa täyteen. Mä arvasin. Eihän täällä jääkaapissa ole kuin valo. No joo, ei ole ollut nälkä viime aikoina. Mitä nyt tällaista pikkusta suolasta vaan? Nyt mä laitan sulle kuule oikein kunnon illallisen. Ja sovitaanko, että sä syöt ainakin vähän? Sovitaan vaan. Enhän mä nyt niin hullu oo, että sun sapuskoista kieltäytyisi. Anteeksi, ei ole tarkoitus säikäyttää. Se on vaan minä. Täällä pitää olla varuillaan. Siksi mä en halukkaan, että sä vietät enää täällä aikaa. Sä muutat nyt mun luo. No en tasan muuta. Mä en asu Eliaksen kanssa samassa kämpässä. Elias asuu nyt isänsä luona, joten pakkaahan kamas ja häivytään täältä. Kuten mä sanoin, mä en tarvii sun apuas. Kohta tulee talvi. Haluutko sä jäädä tänne ja sairastua tai joutuu hakatuksi? Vai josko sittenkin mukavempi olla turvassa ja lämpimässä? Moi. Käsi kunnossa, kaikki kunnossa. Hyvä niin. Kohta lähdetään kuule Mikon maksamalle reissulle. Löytyy hiekkaa ja kauniita naisia ja
Hyvää juomaa. Älä nyt kuitenkaan vielä varaa niitä lentolippuja. Eikö mä ostan sulle ja Paalallekin joku kiva reissu? Ja ehkä Jirde, jos se osaa olla oikein kiltisti. Mä juttelin Mikon ja Palan lakimiesten kanssa. Mikolla on hieman eri versio totuudesta. Se nyt puhuu aina, mitä sattuu. Sä oot kuulemma mennyt sinne haastaa Riitaa. Uhonnut tappaa sen. Ja ite lyönyt kätes läpi lasivitriinistä. Ja sen mukaan uskot? Sut tuntien. Nämä tarinat ei kuulosta kauhean kaukaa haetulta. Onko niissä mitään perää? Just. Kuinka paljon? No, aika pitkälti kaikki. Sä sitten osaat sössiä nää sun systeemis. Ja tiedoks vaan, sulla ei ole mitään saumaa voittaa sitä tekijänoikeusjuttuakaan. Tajuut sä yhtään? Sun takias Pala on mennyttä. Herra nyt tyytyväinen. No joo. Tässä vissiin riidellä vähän useimmin, niin alkas näköjään irrota. Sopii mulle. Mm-hmm. Mitä? Onks Akka vähän pyöristynyt? Törkeä tyyppi! Mitä? No siis hyvähän se vaatto jotain, mihin tarttuu. Siis luuletko noilla puheilla niin kuin saavas vielä? Sitä paitsi, sun olisi hyvä katsoa itsekin peiliin. Alkaa nimittäin tuo hiusraja jo vähän vetäytyä. Aivan törkeä. Se paita taisi jäädä Kallelta. Se on sulle vähän pieni. No ihan hyvä tää on. Tuottaa iltapalaa. Mulla riitti se lihistäksi päiväksi. No tulisit nyt edes mun mieliksi. Lari, sä saat asua täällä niin pitkään, kunnes löydät toimeentulon ja asunnon. Jos mä pyörän täällä, niin Engelka ihmettelee. Mitä sun poika jostakin sanois? Tai Elias? No eihän meidän tarvi kertoa kellekään. Ja jos joku nyt saa kuitenkin tietää, niin sit meidän täytyy vaan elää sen asian kanssa. Mut ettei saisi soittaa Fajalle, että mä oon täällä. Siis tärkeintähän nyt on se, että me saadaan sut jaloilleen. Kiitti. Oi. Oi. Oi, poika parka. Miten sä voit? Oon sitä pahemmastakin selvitty. Susta saa aina olla huolissaan. Ja pitikö sun mennä silleen riehumaan? Se vaan pahentaa sun asemaa oikeudessa. Me puhuttiin tästä Lassen kanssa. No kun et näköjään ota opiksi. Mä nyt jaksas alkaa keskustelemaan tästä. Mä itekin tiedän sen, että mun lähtee kos firman rahat ja kaikki muutkin rahat sille Mikolle. No ei susta sentään kädetön tullut. Se on ollut toki todella paljon. Täällä olisi potilaalle kukkalähetys. Moi. Kiitos. Joku on muistanut sua. Parane pian. Että päästään käräjille. Mä vien sun viimeisetkin hilut ja pilaan sun maineesi julkisesti. Lämpimin terveisin, ystäväsi Mikko. Kylläpä tuoksuu makoisaa. Nyt mä vasta huomaankin, että mä en oo syönyt pitkää aikaa. No sitten oli korkea aika, että mä tulin hätiin. Voinko mä auttaa sua? Rentoudu sä vaan. Hetkinen, minkä siinä takia sä katat neljälle? Mä kutsuin pari vierasta. Aha, keitä? Pian näet. Hei, tervetuloa. Moi, isä. Mitä?
te luopiot ette mun kotiini astu.